9. päivä huhtikuuta 1997 ja vieraana on veteraanimuusikko Harri Aaltonen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja tuota, jos sä ensiksi tekisit vähän selkoa näistä alkuajoista, syntymäajat ja kotiolot ja kaikki tää. No juu, mä olen vaasalainen. Se on mun kotikaupunki, vaikka asuin pikkulapsena Helsingissäkin. Mun isä oli muusikko, sellisti Vaasan kaupunginorkesterissa ja erittäin hyvä sellisti, hän oli radioorkesterin solistina. Mutta oli myöskin soittanut 30-luvulla saksofonia ja sitä ennen ollut oppilana armeijan soittokunnassa. Ja jopa saanut tarjouksia Dallabeen. Mutta hän oli kyllä hengeltään konserttimuusikko. Joo. Äiti oli taas pianisti, joka oli opiskellut Leipzigissä, onko se Leipzig? Mm. Saksassa 20-luvulla pahimpaan aikaan, mitä siellä oli se ruokapula ja tuommoista, niin pianistiksi ja oli pianosoiton opettaja ja soitteli Vaasan hienostojuhlissa ja Vaasan näyttämällä hoiti. Niin kun, ja isä soitti taas ammatikseen ravintolassa Vaasassa. Se oli se vanha trio, selloviulu ja pieni. Joo, Ernstissä. Ja. Joo, Ernst ja Elite. Elite, joo. Se entinen Elite. Joo. Ja sitten mun isä oli kornetisti ja todellisuuskunnan johtaja. Hän oli armeijan vääpeli, soittokunnan vääpeli. Joo. Mä tästä otan, kun en mä huomannut heti ottaa tätä kaavaketta itselleni, niin jatketaan. Ja tämä soitannan juttu oli semmoista, että mun isä alkoi opettaa mulle selloa 7-vuotiaana, mitä mä sitten soitin melko pitkälle 18-vuotiaaseen asti, mutta mulla alkoi tämä jatskausi joskus 13-vuotiaana Vaasassa, jolloin me alettiin kuuntelemaan ruotsia. Ture Erling ja Putte Wickman, mitä bändejä sieltä soitti kerran viikossa. Ne oli mahdollisesti keskiviikkossa jossakin, joskus oli radiodanssia tämmöistä erilaisia tanssitilaisuuksia radioitiin. Joo. Ja jatsin harrastus oli alkanut mulla. Joo, mä olin alkanut ihmettelemään jo 7-vuotiaana, että mikä toi kiva musiikki oli. Mä muistan, että me oltiin menossa Vaasasta Poriin bussilla. Ja bussi pysähtyi Närpiön matkahuoltoon, missä mä kuulin kaksi kertaa sen tauon aikana soi Aasin serenadi. Luultavasti Artti Shaw on soittavaa. Eikö Artti Shaw ollut laulamassa? Joo. Tai soittanut sen. Joo. Ja se jäi mieleen, että mä hyräilin sitä sitten Poriin asti. Ja joo. Seuraavan kerran mä kuulin joskus 12 vuotta, mä luin Armstrongia radiosta. Joo. Ihme, että Suomen radio soitti siihen aikaan, mutta kerran se nyt joka tapauksessa tuli. Joo. Ja mä ihmettelin tätä, mutta tämä jatsin harrastus sitten alkoi 13-vuotiaana Vaasassa. Yritän ruotsin takia, ja sitten Vaasan luistinrata soitti jazzmusiikkia aika paljon. Siellä oli nähtävästi niin tämmöisiä amerikkalaisuuden ihailijoita. Luultavasti se oli Vaasan IFK, joka pyöritti sitä rataa. Niin. Se mikä oli hauskinta, että siellä oli saksalaisia sotilaita kävelemässä kadulla ja ne ihmetteli sitä jazzmusiikkia. Joo, se oli heitä kieltä. Joo, ja se oli tahallista näiden kunnat, koska ne soitti kaiken lisäksi loppumarssin aina tähtilipun alla. Ai. Jolloin me marssittiin pois luistimasta. Aivan oikein, se oli poliittinen kannanotto. Kyllä, joo. Mutta ei sillä kukaan mahtanut mitään Suomea. Me ei ollut sodassa Yhdysvaltojen kanssa sillä siisti. Joo. Ja sitten filmejä oli, sieltä alkoi tulla kaikenlaisia Tommy Dooseja, alkoi Me vakoilijat ja tämmöisiä filmejä, missä oli jazzmusiikki aika paljon. Mä muistan yhden filmin, missä stepattiin ja ne sähköttikin salasolmi ja sitten steppaamalla. Ai jaa, niin joo, kyllä nyt mäkin muistan, joo. Ja
Ja täällä Luistilalla soitettiin suosittu levy, oli Jeepers Creepers, Louis Armstrongin. Silloin lopetettiin luistelu ja mentiin sen kovan sen ympäri kuuntelemaan niin, sitä. Että siitä se alkoi. Ja... Ne oli russareita, siis rusettiluisteluita. Joo, tai sitten joka kerta kun oli, niin se, ne ei nyt ollut rusettilu, mutta siellä nyt pyörittiin sellaista ympyrää. Niin. Musiikin taidossa kuitenkin niin kuin jonkinlaista tanssia. Aivan. Ja tuota, Eskil Mansikka oli yksi niistä kuulijoista. Siellä, oli... Sielläkö te tapasitte sitten? No me oltiin luokkatovereita. Niitä te olette jo tuntunut. Joo, ja me... Mä oon monta kertaa naurattanut jälkeen päälle, että me perustettiin sellainen bändi kuin Möly Boys. Niin. Ja että se on päässyt jatsin historiaa jollakin tavalla, mutta se johtuu siitä, että me ollaan kerrottu eri tahoille aina. Joo, joo. Tää Möly Boys sitten. Joo, mä oon monta kertaa ihmettä, koska se on sunkin kirjassa. Joo. Sä kerroit sitä sellainen 7 vuotta sitten. Kun joo, ja tämä Möly Boysin tarinahan päättyi siihen, että meillä oli Vaasa Swing, joka nyt täytti 50 vuotta ja oli kiertueella Espanjassa. Ja Eki Karjalainen, joka nyt on kuollut, niin tota, oli järjestänyt sen kiertueen pari 3 vuotta sitten. Joo. Siis sä aloitit vuonna... Sellonsoittoa vuonna 1937. 37. Ja sitten jatsoitinta. Joo, se oli mun ensimmäinen jatsoitin oli Tuohitorvi, jonka mun isä keräsi antiikkia. Ajaa. Ja siellä joku räpsytti kitaraa ja joku löi semmoista, me oltiin tehty sokeri tai semmoista jostakin marmeladipurkista rummu. Niin. Ja tota, mä soitin Tuohitorvaa, Stardust. Ja Postelioni seisoi ulkona ja sanoi, että se kuulostaa hienolle, että soittakaa uudestaan se. Ei me kehdattu soittaa sitä. Mä soitin Tuohitorvesta, oli joku kitara ja se rumpusi. Joo, joo. Se on ollut aika erikoista aloitusta. Pitäisi yrittää uudestaan Tuohitorvea ja meissä. Joo, uskomaton. Mä lauloin siihen sen takia, että se oli niin helppo. Ai niin, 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 se tuli, se oli vähän niin kuin kamman. Kamman soitto, niin, tai sitten eikö oikeastaan megafoni. Niin joo, aivan. Okei. Okay. Joo. Ja tämä tapahtui sitten vuonna... 1943. Ja kun se sota loppui... No se, ennen sodan loppua, niin siellä kävi Vaasassa Jaakko Vuorman bändi, missä joo. Oli Lindström, Neki ja Gabe Ross oli. Joo. Ja, Leroy Wikström ja tämmöisiä kavereita niin konsertoimassa, joka lisäs meidän jatsin harrastusta. Ja mä tuota, muistan semmoisen tempun, että mä ihailin hirvittävästi Jaakko Vuormaat, eli Jaakko Furman. Niin, Jakob Furman. Jakob Furman. Ja tota, hän kysyi sitten illalla siellä konsertissa, kun mä kävin katsomassa, tai ennen konserttia, niin oli treenaukset, niin Jaakko kysyi, että missä voisi uida huomenna? Mä sanoin, no, mä tuun, että täällä on Hietasaari, että se on kiva uimaranta. Mä voin tulla hakemaan sut hotellista. Ja tota, niin mä hain hänet ja me lähdettiin sitten uimaan. Ja mä kävelin kaikki kadut lävitse Jaakon kanssa, että kaikki näki varmasti. Niin. Jaakko ihmettelin, että kyllä tänne on kauhean pitkä matka tänne uimaran. Ai niin, sä halusit näyttää idoolia koko kaupungille. Hyvä. Ei sanokin, että Aalto. Aaltonen kulkee sen eilisen rumpalin kanssa. Ja mä sanoin, että puoli vuotta, hän on mun vanha ystävä. Joo, joo, arvo nousi. Joo, ja Vuorman oli kyllä hyvin suosittu siihen aikaan koko Suomessa. Tuota, koska sä sitten ryhdyit tähän varsinaiseen hommaan, niin rumpuun? No sekään ei alkanut. Silloin tämä Vaasa, tämä Möly Boys, niin siellä mä soitin sellolla bassoa. Just, joo, joo. Ja tota, siellä oli yksi rumpali. Että, ja kun, sitten kun tämä koulu, jonnekin kesänä 45 kesällä, niin mä sain ensimmäisen keikkaan, mutta se ei ollut jatskeikka, vaan siellä oli yksi mun luokkatoveri, joka soitti hanuria, ja sitten toinen kaveri, joka soitti hanuria, ja mä olin saanut sitten ruotsalaisessa teatterissa lainaksi rummut. Niin. Ja meillä oli yksi tota, palosarjan palokuntatalolla yksi hääkeikka. Joo.
Ja sitä kehuttiin ihan kauheasti sitä bändiä, että kaksi hanuria, tämä on aivan loistava. Että ei nyt luulu, että me ajateltiin, että ei sulla nyt niin hyvä mennä, mutta kyllä me yllätettiin. Me soitettiin sitten valssia tangoa ja tuolla. Sitten mä pääsin semmoiseen orkesteriin, jonka nimi oli Kolmoset, niin, joka oli viipurilaisia kavereita. Siinä oli kans kaksi hanuria ja viulu, ja ne otti sitten mut rumpuihin. Joo. Ja se muuttui sitten Nelikoksen bändiin. Niin. Ja ensimmäinen keikka oli Laihalla, mihinkä mentiin junalla. Siinä näytetään nykyään 10 minuuttia. 4-5 vielä vai? Se oli 45, joo, niin sota loppui. Heti kun sota loppui. Ja sinne mentiin junalla, ja sitten oli hevonen vastas Laihan asemalla, joka vei meidät Laihan työväentalolle, missä soitettiin ja nukuttiin painimatoilla, niin kuin monet muutkin bändit yötä. Aamulla tuli hevonen hakkeen, ja mentiin taas aamujunalla Vaasaan. Erittäin tuttua. Ja ajattelin, että siinä on 20 kilometriä tai jotenkin tuommoista. Joo, näin se on. Mutta sitten niin mun isällä oli yhteyksiä armeija, ja mä olin epäonnistunut sitten pikkuhiljaa Vaasan Lyseoskin. Niin mä lähdin sitten armeijan soittokuntaan Haminaan. Joo, vuonna 46 tai jotain semmoista. Tai olisiko se ollut jo 45 syksyllä myöhään. Joka tapauksessa niin siellä oli ömpäinen tanssiorkesteri, joka soitti, jonka mä pääsin, ja soitin sitten siellä trumpettia, opettelin trumpetin soittaa. Se oli jo tuohitorvi, sello, tai siis sello, tuohitorvi ja sitten trumpetti. Niin. Mutta mä olin jo silloin, sen verran hallitsin niitä rumpuja, että mä aloin soittamaan rumpuja siinä soittokunnan tanssiorkesterissa, ja sitten tuli samaan soittokuntaan soitto-oppilaskoulusta Pertti Metsälinen, jolloin se lähti tosissaan käymään oikein hyvä big bandi, tai siihen aikaan se oli iso orkesteri nimeltään, ja me ostettiin muun muassa Olli Hämmeltä koko big bandin ohjelmisto, jolloin sieltä tuli Lionel Hamptonia ja kaikki amerikkalaisten orkestereiden sovituksen, ja se oli soi hyvin, ne oli ammattilaissoittajia ja me treenattiin. Meillä oli hyvät treenausmahdollisuudet kaikki iltapäivät siellä soittokunnan salissa. Ja voitettiin joku orkesterikilpailu Helsingissä ja näin. Joo. Ja siinä välissä mä soittelin muutaman vuoden Pentti Aholan yhteys, joka oli aika hyvä jazzbändi. Joo, nyt sitten Haminan touhuja. Eletään jotain jo 47. 46-47. Joo. No siis toisin sanoen, tää sun rummun soitto varsinaisesti alkoi sit siellä soittokunnassa. Joo, ja sitten ne huomasi, että ei musta tuu trumpetisti, ja mulla oli vähän ansatsissakin vikaa, nää kaksi etuhammasta. Ja mut lähetettiin sitten soittopuoliskouluun ja Sibelius-akatemiaan opettelemaan niitä rumpuja tosissaan. Ja mä sain siellä aika hyvän pohjan koulutuksen sitten. Kuka sua opetti Sibiksessä, muistatko? Se oli Koskinen, jonka poika oli oopperan laulaja tai ainakin pienestä. Antti. Hänen isänsä. Tai oliko se Antti? Mä en muista. Antti oli se oopperan laulaja. Joo, hänen isänsä oli Helsingin kaupunginorkesterin rumpali ja opettaja Sibiksessä. Sitä hakattiin tosiaan oikein haloilla, tämmöisillä isoilla, irrotettiin ranteita. Just. Sä tulit siis Helsinkiin oikein olemaan vai kävit sä vaan? Se oli muutaman kuukauden semmoisella peruskurssilla. Ja armeija siis lähetti sut. Joo, sinne, komensi sinne kurssille. Joo, ja täällä Helsingissä menin jamma ja kävin kuuntelemaan Sossi Aaltoa ja kaikkea, mitä nyt oli kuunneltavissa. Ja sain soittaa Olli Hämeen big bandin kanssa vähän aikaa. Ja Metsälinen oli juuri täällä soitto-oppilaskoulussa kanssa samalla kurssilla. Ja mä houkuttelin hänet sitten Haminaan, jolloin meillä lähti se
metsäryhtän kanssa tämä orkesteri käyntiin. No, ketäs tuota noin alkuaikojen vaikuttajia muistat niin kuin rumpaleina? No kyllä mun ihan ne oli siis suomalaista Jaakko Vuormaa. Joo. Ja jossakin vaiheessa kävi Ville Katsoni Gidonin kanssa Haminassa Maneesissa, missä mä sain jammata heidän kanssa. Ja Ville katsoi, että sä oot muuten hyvä rumpali, mutta että lyö enemmän tuota komppilautasta, että mä komppasin raihatilla ja joo, tällä tavalla. Että, mutta että Jaakko oli mun suuri ihanne ja Ossi Aalto, joo, koska Ossi Aaltokin päästi mut jammaan bändinsä kanssa. Joo, ja se oli aika leuhka tapahtuma, se oli Karhulassa ja tota, mä kysyin saanko mä tulla jammaamaan ja tota, luultavasti Aalto mahdollisesti halusi, se tiennyt mä osasin, se otti sitten semmosen kuin 1, 2, 3, 4, jump. Niin. Niin kuin fa-fa-da-ta-da-ta-da-ta-da-ta-da-ta-da-ta-da. Ja sitten tuli sama ja datta. No me oltiin soitettu sitä metsäryhtiä kanssa kuinka paljon, että mä löin suoraan ja Ossi Runne ja kaikki katsoi, että mikä kunni tämä on. Joka mä menin niin kuin ei mitään. Aivan joo, mutta et tunnusta. En mä mitään. Joo, mä soitin siellä. Ossi istui vähän katteli ja välillä se sanoi, että soita vähän hiljempaa bassorumpua. Ja joo. Ja hän antoi mulle silloin, kun mä sanoin, että minun pitäisi ostaa Siljan, että se vaan ojensi Siljan, että tuossa maksasit kojaksi. Ai joo. Mutta hän kyllä oli, me sen illan aikana oli selvitetty, että Eino Aaltonen on mun isä. Ja ne oli soittanut taas yhdessä joskus 20-luvulla. Jaa, jaa. Että niin Ossihan aloitti tosiaan jo 20-luvulla. Että mulle Ossi Aalto ja Jaakko Vuorma, sitten oli tietysti näitä amerikkalaiset rumpaleet, sitten osa mä tiesin vain nimen, se oli komeata kun tiesin, mutta se oli kyllä Krupa, Ed Kjaub, Nessi ja sitten Goodmanin rumpaleita ja näitä vanhempia kuuluisia rumpaleita. Mulla oli muun muassa kravatti, sininen, tummasininen kravatti, minkä oli ommeltu eri värisillä langoilla ne rumpaleiden nimet. Se olisi arvokas nyt tänään. Joo, vahinko, että se on jäänyt mun humukausina jo. Joo. Tuota, ilmeisesti sun kotipiiri ei ollut kovin pahoillaan tästä jatsharrastuksesta. Isä oli oikein pahoillaan siitä. Ai jaa. Hän vielä, kun mä lähdin sitten armeijasta, sattui sillä tavalla, että Toivo Kärki kuuli tätä metsäryhtiön bändiä ja mun rummusoittoa. Hän soitti seuraavassa kuussa Hamina, että onko tämä nyt se ja se kaveri, että hän oli tuon kuollut rumpali Vastulassa. Niin. Että hän tartti sen syksyksi kiertueelle rumpaliin. Mä lähdin sitten heti tuolla kävemään ja mun isä oli erittäin vihainen siitä, että mä en pysynyt armeijassa. Joo, joo. Mutta hän oli asennoitunut koko jatsiin ja tanssimusiikkiin, niin kuin, että se oli jonkinlaista semmoista hulikonijoukkoa. Joo, ja väärin soittoa. Ja. Joo, ne soittaa mitä vaan. No, kun sä nyt olet sitten aloittanut rummunsoiton tämmöisenä pula-aikana, joka Suomessa loppui vasta olympiakesään niin joo, varsinaisesti, niin miten sä sait instrumentteja ja no, mistä? Nyt siellä Haminan soittokunnassa oli 3 trummut. Et mä keräsin niistä aika kivan satsin. Mm-hmm. Mä tein pikkurummuista, otin pois. Tomea niillä ei ollut, mutta siellä oli sellaisia isoja marssirumpuja, mistä mä tein tomea. Joo, joo. Et kyllä se satsi oli aika iso. Ja sitten Vaasasta niin lomilla niin mä sain ostettua musiikkikaupasta aika nätit Olympic-nimiset rummut. Olisi tullut Ruotsista. Mitä? Englantilaista. Joo. Ne oli oikein kauniisti maalattu ja tuommoista, että muistatko yhtään hintoja? Ei, sitä mä muistan. Joo, mä maksin niitä vuoden verran jo. Joo, joo, varmasti. Vähittäismaksulla jo. No entäs sitten jatkossa? No sitten tämän metsärinteen ja soittokunnan ja Bentti Aholan jälkeen ja näiden kaikkia tapahtumia, mikä oli niin kuin Haminan kausi.
ja tämä Vaasan kausi oli sitä ennen, niin tota, sitten oli tämä Toivo Kärjen kanssa. Mitä vuosina se oli? Se oli 49. Alku ja päättyi 50-luvun ja 51 mun yhteydessä. Siellä oli Pauli Graafelt viulussa, Topi Kärki soitti pianoa, hanuria ja omia sanoja mukaan ihmisten kiusaksi vibrafoni, koska ei ihmiset tiedä mikä se oli. Niin. Ja sitten oli Usko Dahl bassossa ja Tommi Nordström kitara. Joo. Mä rummut, ja Enkka Tiin laulu. Muistan sen kiertueenkin. Tuota, 1949 hän sattuu sitten meidän tapaaminen. Muistatko sä? Joo, mä muistan, että sä olit Haminassa armeijassa ja soitit trumpettia mun häissäni. Joo. Ramona. Ramona oli, no. Joo. Tuota, se oli semmoinen juttu, että mulla oli tuota, mukana hanuri ja trumpettilaukku. Joo. Ja sulla oli mielettömän iso tukka. Suohan sanottiin silloin karvaharriksi. Joo. Jumalaton kihara tukka ja sitten siellä lailla oli pieni suikka vähän niin kuin pikkuisen vinossa. Ja kun me tultiin Haminan asemalle, niin tuota, sä seisoit siellä, en mä sua silloin tuntunut, seisoit siellä tuota, kentällä, sen aseman edustalla sellainen pienikin. Ja siihen me kokoonnuttiin ja tuota, sä tunnistit sitten hanurin laukun tai trumpettilauku jomman kumman ja tuota, tulit siihen eteen tsiikaamaan ja sitten kun me oltiin valmiina siinä sitten tehtiin täys käännös oikeaan ja sitten sä iskit silmää mulle ja menit sinne eteen ja vedit jonkun pienen kooruksen ennen kuin lähdettiin marssitempoon ja sun perässä me marssittiin sitten UK:n kasarmeille, jonneka nyt ei pitkä matka ollutkaan, mutta näin tavattiin ja sitten tosiaan sun häihissä tultiin soittaa. Penna Aholahan oli samassa joukkueessa. Joo. Ja sitten siellä oli joku Hurnbori, Lasse Hurnbori ja ketä siinä nyt muita oli sitten. Mutta joka tapauksessa kohtuullinen, ei mikään häppöinen, mutta kohtuullinen bändihän siitä sitten muodostui. Siellä oli muuten Uppsalikoulussa, ehkä edellisellä kurssilla oli yksi pianisti, joka oli vaasalainen, mistä tuli sitten kenraalin myöhemmin ja presidentin adjutantti Koskinen tai Tamminen. Joo. Ja muuten samanlaiset kokemukset oli Seppo Rannikolla. Hänhän ei ollut samalla kurssilla kuin sinä. Seppo Rannikko tuli yhdessä Tiikerihain Savoks-laulajan kanssa sinne asemalle. Ja ne oli sanonut, silloin mä olin saanut päähän, että Muukalaislegioonan laki tuli kometa, että mä olin rautalangalla laittanut Muukalaislegioonan tiläkseksi. Seppo oli sanonut tälle Tiikerihain-laulajalle, joka laulaa Savoks Tiikerihain, että yksi rakennusmestari, että siinä on kyllä äijä, katsoppa sitten. Tuossa tyypit. Ja siihen aikaan sitten jo iltalomilla joutui niin kauheasti tervehtiin upseerioppilaita, kun niitä tuli koko ajan, että mä kyllästyin siihen ja aloin huutamaan swing. Sen sijaan suurin osa suuttui. No totta kai. Ja sitten kerran taas tuli yksi kaveri toisella puolella kadulla, mä huusin swing, niin se lähti tulee kadun ylitte. Mä ajattelin, että nyt tulee rähivät. Se sanoi, että swing. Se oli Seppo Rannikko. Ja siitä alkoi meidän monikymmenvuotinen ystävyys. Joo. Seppo on vissi sen verran nuorempi kuin minä, että se on tuota, ollut joskus 50 tai 51. Okei, no tuota, mennään sitten tuohon harjoittelupuoleen, niin tuota, no siellä tietysti joutui harjoittelemaan siellä armeijassa. No siellä treenattiin siis päivittäin aamulla 9:00 johonkin ruokatuntiin asti erilaisia. Joskus oli 7 harjoitukset, joskus oli koko bändi, joka oli kuinka oliko se 2,5-7 joku 20 miestä. Ja iltapäivällä oli sitten erilaista keikkaa sitten
mehän oltiin kovassa myrskyssäkin kerran mustaan maahan, oltiin menossa johonkin, jolloin se kaikki torvet oli pantu pelastusveneeseen. Ja mä kattelin, mä pidin kiinni savupiivusta, kun ne lainat löi sen hinaan. Ja yhtäkkiä mä en, että pelastusvene oli yhden narun varassa vaakasuorassa tuulen kanssa. Sitten se kääntyi hiljaa ympäri ja pudotti kaikki torvet ja rummut mereen. Ai. Ja bassutorvi ja isorumput seilas Haminaan viikkoa myöhemmin. Niissä oli niin hyvä pussi ympärillä, että ne pysy veden pitää. Joo, joo. Mutta torvet on siellä pohjassa vielä. Ne on siellä mustanmaan edessä. Mites kuuluuko silloin tämän Haminan soittokunnan, varuskuntasoittokunnan ohjelmistoon mitään tämmöisiä esimerkiksi Milleriä tai? Ei, se oli tanssiorkesteri, sillä oli aika kiva ohjelmisto, mutta ne oli kyllä jotenkin semmoisia 20-30-luvun iskelmiä, One Night Stand ja mitä vastaan, valsseja, kauniita hitaita valsseja, mutta se olikaan jotenkin, mulla on sellainen käsitys, että se ei ollut amerikkalaisia, se oli semmoista englantilaista. Joo. Victor Sylvester tyyliä vähän sen. Kuka sitä kapellimestaroi silloin? Karvonen. Ai niin, joo, kapellimestari. Apulaiskapellimestari oli Meri Salo. Just joo. Mutta tanssiorkesteri johti yksi Kersantti Pakkanen, joka soitti viulua. Joka oli niinku tietoinen. Siellä oli kyllä semmoisia hurjia fokseja kuin joku idän pikajuna ja tämmöisiä nopeita fokseja. Show-hommiakin samalla. No kuka sua siellä armeijassa pystyy opettamaan? Ei kukaan. Sä kävit sen Siviksen? Se jatkoi nyt jo. No mitäs sitten kun sä jäit armeijasta pois, niin mihin sä lähdit sieltä? Tuo oli Kärjen orkesteri. Niin se oli se Kärjen vaihe, mutta missä sä asuit silloin? No mä muutin silloin Helsinkiin Valkeakylään. Sittenhän se tuli taas Vaasa-vaihe jossakin. Ei, tämän jälkeen sitten niin mä olin taas poikamies vuoden kuluttua ja perustin sitten orkesterin. Tämän Toivon Kärjen jälkeen niin mä soittelin jotenkin kesäkeikkoja semmoiseen, missä oli Matti Viljanen ja Antero Stenberg ja mä, ja sitten oli joku basisti, ei ollut vakituista basistia. Ja Aaro Söderberg soitti bassoa, koska hän asui Vartiokylässä. Mutta mä muistan vaan sen, että me oltiin Keravan lavalla soittamassa ja mut haukuttiin heti alkuun. Siellä, että kuinka te tuotte, toihan on kauppias Stenbergin poika. Keravalaisia kavereita. Mä yritin selittää, että se on ihan parhaampia saksalaisista. Eikö se ole Stenbergin kauppiaan poika? Just joo. Ei profeetta voi olla omalla maalla. Ja sitten Lovisa soitettiin, yksi kaunis ilta tuli yksi ujo 14-vuotias poika sanoen, että hänellä olisi klarinetti kotona, että saisikohan tulla teidän kanssa soittamaan. Mä sanoin, sen kun haet klarinetin vaan, ja hän oli juossut kovaa vauhtia kotia, ja mä ajattelin, että se varmasti soittaa My Happiness, jotenkin tämmöisiä iskelmiä, mutta se osasi kaikki evytynyt, se oli Pentti Lasanen. Ai jaha. Joo. Just. Ja Pentti oli muisti tämän jutun ja kertoi, että ensimmäinen bändi, missä hän on ollut, Harry Alts. Nyt kun hän täytti vuosia. Mutta saanko kertoa yhden sen ajan juttuja? Joo, kyllä. Nimittäin siihen aikaan, niin kuin nyt mä kuulin muuten yhdeltä Diskiukalta yksyä, se kertoi, että nuoriso käy toivomassa kaikenlaisia tyylisuuntia, mitä ne ei tiedä, mitä se on, vaan se on niin komeata, toivon jotenkin uudenaikaista. Nyt se oli jumping, ne kävi toivomassa. Ja mä sanoin, että ei ne tiedä varmasti, mitä se on, soita mitä tahansa. Niillä jotenkin tuntemattomampi levy, niin ne on tyytyväisiä, niin ne oli.
Ja sitten oli semmoinen bändi kuin Four Masters, joka oli tuota soittamassa Karhulassa, missä oli Usko Dahl, Paul Graafeldt, Taage Manninen ja Hanurissa oli luultavasti Pihlajamaa. Joo. Ja siihen aikaan alkoi lehdissä, tai näissä jatslehdissä lukea Bebopista jotakin. Joo. Ja ne oli tullut sitten Paul Graafeldtin luokse, että soittakaa Bebopia. Mä en ne kundit tiennyt, mikä se on tähdyt on jotakin uutta. Ja ne soitti Sheik of Arabia oikein nopeassa tempossa. Porukka lihaa tyytyväistä. Niin, niin. Joo. Kyllä. Joo. Ja sitten mulla oli Anna Vennula Big Bandi, joka soitti siellä yhden kauden. Vuonna. Siinä oli 50. Joo. Siellä oli ensimmäisenä fonistina Ossi Malinen, sitten toisessa tenorissa Walter Quist, lääkäri. Mä en muista kolmannen fonistin nimeä ja siellä oli vielä neljäskin fonisti. Ja trumpeteissa oli ensimmäinen trumpetti oli Risto Hämeenatti, joka muuten haluaisi tulla tänne haastamaan. Muistatko sä yhtään, miten ensimmäisiä keikkoja niin kuin kommentoitiin? Minkälaisia arvosteluja te saitte? No siellä Haminassa niin Metsäriteen kanssa ja Pentti Aholan kanssa. Mua pidettiin kyllä aika kovana kaverina. Mä olin oppinut kai jollakin tavalla elehtiin ja sitten sitä paitsi mä soitin aivan uudella tavalla, että siitä kyllä tykättiin. Joo. Koska niin mä esimerkiksi... Tuu pikkusen leimas vielä, vedä sitä tuolia oikein. Mä esimerkiksi käytin hi-hattia ja esimerkiksi Merry Makers, semmoinen bändi Haminassa, joka oli hyvin treenattu iso orkesteri. Ja mä olin vasta jälkeenpäin huomannut, että nehän soitti Ellingtonin kappaleita. Joo. Mutta ne soitti ne vähän näin strutaten noin joo, vähän. Joo. Vähän, että mutta sitten mä huomasin, että jälkeenpäin, että ne oli Ellingtonin ohjelmistoa. Ja se rumpali sanoi mulle, kun mä kävin soittamassa niiden kanssa, että sä soitat tuolla modernilla tavalla. Niin. Hän soitti pikkurumpuun siellä vielä. Tämä hi-hat-työskentely oli. Ja se oli viittavailla, että mäkään oli jo vanhan aikana, koska jo siihen aikaan oli tullut jo niittilautainen ja iso lautaskolmi. Joo, kyllä. Kotsi Koolehan. Dixieland harrastajia tai ne, jotka harrasti sitä haudan vakavasti, niin saivat slaagin, kun kotsi alkoi soittaa niittisymbaalia. Joo. No muistatko sitten miten keikat, paljonko keikkoja oli silloin? Mä en osaa sanoa, että soittokunnallahan oli aika paljon keikkoja, mutta kyllä tällä tanssibändillä oli kerran viikossa jonkinlaisessa bändi. Meillä oli semmoinen pikkubändi vielä kuin Zamba, joka soitteli. Että kyllä me siellä Haminan ympäristössä soitettiin. Ja pienesti se oli muuten Edelman, joka on näiden molempien Edelmanien, siis tämä nyt tämä nuori Edelman ja vähän vanhempi Edelman. Toni on se nuori, Samuli Faija. Niin. Ja Samuli Edelman, hänen isänsä, Samulin isän kanssa mä soitin. Ja kun Samulin isä on Toni, sä oot ilmeisesti soittanut Tonin faijan kanssa. Niin Samuli on nyt nuori. Se on se nuori. Ja sitten on Toni. Toni, joo. Ja sen isä sitten. Joo, just joo. Joo. Hän oli urkuri ja sitten myöhemmin opettajana jossakin Kerimäällä, niin hänen kanssaan, hän oli pianistina usein. Aha. Mä en nyt muista kyllä nimeä, se oli joku Aleksander, ei se Aleksanderkaan ollut. Mutta meillä oli aika kivaa keikkoa ja hyvin huumorintajuinen kaveri, että me keksittiin muuten uusi nimi tai menoerä laskutukseen, nuottiprosentti. Aika hyvältä kuulee. Joo. Mutta sulla on muistan joskus kuulleen, että sulla on aika hyvä story sieltä Haminasta, joku upseerikerhokeikka. No niitä oli kaksikin.
hyvä story. Ja kaikista kovin juttu on se, kun upseerikoululla oli, tai jollakin joukolla, oliko se vielä upseerikoululla, varsin JR9, oli taisteluharjoitus metsässä. Ja me mentiin sinne metsään vastaan niitä joukkoja ja pitää siitä paraati. Ja me odotettiin metsässä sitten, että joukot järjestyi ja meidän piti lähteä vetämään ne kaupunkiin, kaupungin lävitse. Mutta yksi kersantti oli niin kännissä, että kapellimestari sanoi, että jää nukkuun tänne metsään, täällä lähde paraatiin nyt mukaan. Ja niin me lähdettiin vetämään koko joukkoja kaupungin lävitse ja sitten kenraalit seisoi ja evästit upseeri kerron rappusilla ja me vedettiin ympäri suoraan vastapäätä ja joukot piti marssia meidän lävitse tai siitä lävitse ja niin meni ensimmäinen komppania ja toinen komppania, sitten tuli kolmas komppania ja yksi luutnantti miekan kanssa hyvin sotaseläksi. Ja tämä baritonifonisti tuli heti sen takana horjuttiin. Se luuli, että se oli soittokunnan mukaan. Mä näin vaan, kun meidän soitto loppui kokonaan, paitsi kun mä löin vielä viimeisenä voimena kaikkina. Ja ne kenraalit nauro. Se oli täydellinen show, se oli ikuistenkin amerikkalaiset filmistä. Ja toinen sitten oli tämä, kun yksi upseerikerran joku kapteeni tuli sanotaan Aalto, niin vaan bändi pystyy upseerikerran voittamasta. No mä en valitettavasti voi tulla, kun meidän hannuristi Erkki Toikka on putkassa. Mm. No haet sen putkasta ja tuot sen sinne upseerikerran soittaa. Ja niin mä hain kiväärin kanssa sen oikein sieltä, haettiin hanuri ja mentiin upseerikerran soittamaan. Siellä ne tarjosivat meille niin paljon viinaa ja mä join niin paljon viinaa, että mä en pystynyt viemään sitä takaisin putkaan. Että Toikka, joka oli kova bebop-tyyppi, se raahas mua ja mulla oli kiväri sidottuna jollakin tavalla, että se pysyi jalassa. Ja me liuuttiin pitkin lumisia käytäviä ja Toikka oli vihainen. Kyllä tässäkin on vartija. Ottiko ne vastaan Toikan sinne putkaan? Se meni sitten taas putkaan ja mä lähdin sitten kysyttämään taas takaisin kämpille. Ja. Ne oli tämmöisiä tyyppisiä. Pukki Kaalimaan vartijan pohjalta. Joo. No mennään sitten tuohon sun, siis susta tuli ammattimuusikko. Kyllä, joo, se alkoi. Kyllä mä olin siihen täydennytkin. Niin. Mutta nämä vuodet, kun mä olin muuttunut Helsinkiin, niin ei ne oikein sujunut. Siellä oli, kun mä yritin omalla bändillä, niin mä epäonnistuin Mäntsälään. Mä olin ottanut Tapanin päivän keikan. Ja mä huomasin Tapanin päivän aamulla, että ei mulla ole bändiä kasassa. Mä olin saanut soitto-oppilaskoulussa yhden trumpetistin, joka tuli bussille nippu Dallapee-vihkojen mukanaan. Joo. Ja sitten me lähdettiin kahdestaan sitten Mäntsälään. Ja mä ylipuhin yhden sotilaan siellä bussissa soittaa marakaseja. Niin. Ja se oli kauhean pelosta, hän ei ole soittanut tommosia, koska tuu nyt vaan sinne, että mä ajattelin, että se näyttää kolmella miehellä jotenkin. No se soitti nyt marakaseja itse, se oli verson takana, näkyi vaan kädet. Verhon takana. Me soitettiin sitten niitä dallapeivikkoja edestakaisin, trumpetti, lumut ja marakasit. Joo. Ja mä yritin soittaa Mäntsälän kanttorille, että lähde keikaan, mutta se ei lähtenyt kyllä mihinkään keikaan. No niin, se mä löin valtavan määrän rumpusuoleja siinä iltana. Joo. Sitten järjestäjät oli tietysti, kyllä ne maksoi sen keikan ja ne oli vähän vihaisia, mutta sitten sinne tuli yksi kaveri tauolla juttelemaan taakse meidän kanssa. Se jutteli ystävällisesti kaikenlaista. Sitten se yhtäkkiä sanoi, että kuule Harri, älä välitä, ei ne ymmärrä jatsista mitään. No sitten sulle tuli joku ruotsivaihe. Joo, mä muutin sitten tämän Big Bandin. Ja Big Bandin vaiheen jälkeen mulla oli pitkiä kiertoja pitkin Suomea.
missä oli Erkki Vuori. Niin. Ja sitten tammisaarelainen pianisti Jan Söderlund, joka on nyt sitten joo. ollut sen jälkeen Ruotsissa joo. levityspianistina. Ja Aaron Vassus ja sitten oli Doda Wilson-niminen kaveri. Joo. Skottilaulaja joo. laulamassa. No se bändi herätti huomiota, ja Doda Wilson oli kiltti päällä. Joo, kyllä mä olen myöskin ollut hänen. Ja sitten oli Douglas McQueen-niminen neekerilaulaja, joka oli vaikeasti käsiteltävä. Se suuttu melkein joka keikalla, että ihmiset tuijottaa häntä. Joo, ja se meni tiukuttelemaan johonkin latoon ja sillä tavalla. Joo. Mutta sitten mä muutin Ruotsiin. Niin, ei se elättänyt se musiikki oikein. Mä olin Paasivaaran margariinin tehtaalla töissäkin vähän aikaa. Ja jaa, se on tämmöinen sivutoimio. Joo. Mitä sä teit siellä muuten? Nyt jotenkin pannuja piti pestä. Se oli paha paikka. Aina oli liian kuuma tai liian kylmä. Joo. Sä et joutunut kissajahtiin. Se oli Herttoniemessä. Sitten mä siirryin Ruotsiin. Ja tämä mun asuminen Helsingissä oli aika ainutlaatuista. Mulla oli silitysrauta, millä mä lämmitin sitä kämppää. Mutta eikö me lämmittiin vaan silitysraudalla, piti peittoa raolla ja sitten veti sen peiton kiinni, niin hyvin meni. Ja mä luulen, että ne kuukaudet tai vuodet, mitä mä asuin tuolla tavalla kylmässä, niin se on vaikuttanut, että mä oon ollut aika hyvässä kunnossa koko ikä. Niin. Se on pysynyt terve. Ja sen jälkeen terve. Kestää mitä vaan silitysrauta lämmitteisessä mökissä on. No joka tapauksessa Ruotsin juttu alkaa sillä tavalla, että mä tulin Ruotsiin. Ja siellä oli sitten suomalaistanssit täydyskäynnissä. Ja Pertti Metsälinen soitti. Hänen bändissä soitti näissä suomalaistansseissa. Siellä oli Rito Sihvonen. Eli samat kaverit, jotka oli sitten hänen tässä TV-bändissä. Joo, aivan. Niillä ei ollut rumpalia. Mä pääsin niinku alkuun heti niiden kanssa suomalaistansseissa. Mutta se Ruotsin systeemi oli niin hyvin järjestetty, että Orkestersjournalen julkaisi silloin tällaista bändikokoonpanoja. Ja aina kun puuttui joku mies, niin siinä oli vaan viiva. Et se oli helppo katsoa, kelta puuttui. Aivan, just joo. Ja Hepkässä ja Lulle Elboy oli ne bändit, jotka puuttui rumpalit. Ja mä olisin päässyt Lulle Elboyn bändiin, mutta koesoitto oli ensiksi Hepkätsin kanssa ja niin hyväksynyt. Silloin mulla alkoi aika monen vuoden yhteistyö Hepkätsin kanssa. Joo. Ja nythän meillä on tänä syksynä 1997 50-vuotisjuhlat Stamppeilla. Ja nyt jäseniä. Mä olen luultavasti kolmannella sijalla. Tää Hokkason, joka on soittanut 35 vuotta siellä, niin mä oon sitten mun kolmella vuodella, kai toisella tai kolmannella tilalla. Ja loput on semmosia muutaman kuukauden vuoden rumpaleita. Joo. Ketä siinä oli siinä? No, siinä oli Jack Liström, joka on vieläkin. Joo. Se on hänen bändissä. Stig Eriksson, Stikkan Eriksson, joka on kuollut, joka oli Villilännin kirjailija. Hänen kirjailijan ilmestyi Suomessakin. Ja Pasunista oli pitkä rivi. Christer Fryklö muun muassa erittäin hyvä. Ja Folke Raabe. Yksi Pasunista, joka säveltää modernia sinfoniamusiikkia. Sitten oli tämmöinen erittäin hyvä pianisti, hänkin on kuollut kuin Björn Milder, Ted Wilson-tyyppinen erittäin hyvä pianisti. Ja basisteja oli useampia. Mutta mä soittelin sitten vähän muistakin jameissa, muun muassa tämän erittäin hyvän basistin kanssa, joka säveltää lastenlaulua nykyään, kun mä en saa Ruotsin päivämpiä. Mä en nyt muista hänen nimeä. Ja me soitettiin Naalinilla, siellä oli kaksi bändiä vastatusta, usein oli Karelik Nurin tai Domppanin bändi vastabändinä.
Ja mä sain sitten soittaa kerran, ei Sven Bolhelm ollut tullutkaan keikolle, Nurin soitti naarin, että jää illalla soittaa heidän kanssaan. Joo. Se oli aika jännä soittaa, koska mä olin tuuramassa Bollasta. Senhan Bolhelm, joka oli sen kuuluisan Pariisin orkesterin jäsen, missä oli jo Gösta Törner ja ketä siellä oli ollut kaikkia. Että kyllä siellä Ruotsissa oli kivoja kokemuksia. Se, mikä mua miellytti Ruotsissa, että Suomessa oli silloin juuri 52 semmoista ylimielisyyttä, että Jammeskinen, jos se löi kakkosta ja nelosta, niin sanottiin vanhanaikaisesti, pitää olla ihan yhtä suhinaa, vaan joku fiilingin perässä. Ja ruotsalaiset puhutaan kunnioittavasti, että se ja se on hyvä swing-muusikko. Joo. Että siellä ei sanottu, että se on vanhanaikainen. Niin, se on erittäin hyvä swing, mutta tämä on hyvä Dixlamen ja tämmöistä. Niin se oli kyllä piristävää kuulla sitä toisenlaista suhtautumista. Aivan. Joo, no sit sä tulit taas Suomeen. Mitkä vuodet sä olit Ruotsissa? Mä olin 51 56 melkein. Joo, viitisen vuotta. Mä en ole varma, että siinä vuodenvaihteessa muutin Vaasaan. Mm-hmm. Ja siellä oli vanhat kaverit odottamassa. Joo, mä jostakin, mä en tiedä mitä varten mä muutin Vaasaan. Mulla oli joku sen ajatus, että täällä lähtisi niin kuin, että Helsinki oli jollakin tavalla, ehkä mä ajattelin, että siellä on kilpailu, että Vaasassa pärjäisi paremmin. Ja, no siellä oli nyt erilaista ravintolakeikkaa ja mä keräsin niitä bändejä pystyyn. Usein yksinkertaisesti menin vaan Lyseon eteen ja kysyin, että onko täällä soiton harrastajia. Niin. Ja sieltä tulikin kavereita. Meillä oli välillä, mä hoitelin yhtä ravintolaa Sella Vasa ensis. Joo. He oli 14 kuntia tiedäksi jammaamassa ja ravintolat se ihmettä, että hän ei osaa duokaa kasaa täällä, että kuinka sulla on 14 kaveri. Niin. Mutta niitä tuli sieltä Lyseosta. Just joo, no joo. Jos mä muistan oikein, niin sä rupesit sitten niin kuin levittämään tai pidentämään keikkamatkoja. Joo, Asko Mäki tuli sitten, joka on ollut täällä haastattelussa, tuli tämän, siinä oli Finnish Jazz at the Philharmonic, mikä Heiniökin oli vähän vihainen sitten nimestä. Se jäi sitten Vaasaan, Asko, ja me alettiin sitten kiertämään Suomea ja sitten vähitellen saatiin vähän meitä, että se Vaasan meininki ei pidemmälle onnistu, että meidän pitää mennä Helsinkiin. Ja mä sanon, että tehdään sillä tavalla, että aletaan ottaa keikkoja, jätetään Oulut ja ne pois ja aletaan ottaa etelämpään, Tamperetta. Hyvä idea. Ja sitten me jossakin vaiheessa huomattiin, että joo, mutta Helsingistä on nyt yhtä lyhkäinen matka. No näihin paikkoihin, Tampereelle ja Valkeakoskelle. Jolloin me muutettiin sitten Hesaan. Joo. Ja no sitten tuli mehän soitettiin tämmöistä jatsahtavaa tanssimusiikkia, mutta 60-luvulla sitten meni mun kohdalla ainakin niin, että mulla oli vielä joku neekerillä olla, että Rita Greneella on semmoinen, joka oli lainannut kyllä Lionel Hamptonin bändissäkin yhden kesän, mutta sitten meni ihan iskelmätouhuksi. Mulla oli sitten kyllä Tuula ja Paula ja näitä laulajattaria ja kaikenlaisia solistiparaateja. Kyllähän siellä aika pitkälle 60-luvulla harrastettiin sitä, että tavallinen iskelmä sitten jatskappale toiseen. Joo, kyllä. Niin kuin salakuljetettiin. Ja siellä oli kyllä hyviä kundeja soittamassa saksofonista ja tämmöisiä. Onnistukset, tämä on nyt tämän niin kuin, jotenkin markkinointi-idea on lähteä Vaasasta Helsinkiin suuntaamalla keikat ensin etelään ja sitten kun ollaan yhtä kaukana pääkaupungista kuin Vaasastakin, niin sitten muutetaan sinne. Mun mielestä se oli turvallinen idea, koska me ei lähde hypätty yhtään kertaa tuntemattomaan. Joo. Että me oltaisiin muutettu Hesaa ja alettu yrittää vaan
Se oli vaan se muutto ja keikat pysyi ihan samanlaisina. Joo, ja tuli sitten tietysti etelänpäin. Joo, alkoi tulla lisää. Ja kato, kyllähän meillä oli aika paljon niin kuin juuri Jämsänkoskea työllisti meitä kaikenlaisia tämmöisiä tuotantojuhlia paperitehtaalla. Ja, ja Jyväskylässä soittiin paljon tämmöistä Mikkeliä. Ja... Aivan. No nehän itse asiassa muuttui lyhkäisemmäksi ne matkat. Niin, niinhän. Ja sitten tuli, Kotkaa lisäksi ja näitä. Joo, se oli hyvä, idea. Mitäs tuota, oot sä säveltänyt, sovittanut, opettanut? No mä olen säveltänyt aika paljon tämmöisiä iskelmiä, kun ihme kyllä on mennyt sit levylle, että mulla on kai joku kymmenkunta tämmöistä humppakappaletta ja sitten valsseja varsinkin, kun Eila Pellin on laulunut Turkuun, ja no. Sitten Rannikon Sepon bändi on ottanut Swing Humppa, sitten mulla on Matti Esko on laulunut semmoisen bossanomaan kuin Karina, missä Lilli Jörgen teki sovitukset ja hän lisäsi sinne aika hienoja sointukulkuja. Niin, yleensä sovittajat tekevät sitä. Sitten on Onni Toivola laulunut tuommoisia, mä tein valssi, jonka nimi on Luona Lakauden risti, joka on Seinäjoelta. Ja sitten, muistatko Saaton 45, nostalginen biisi, ja Juhavat Vainio teki sanat siihen sillä tavalla, että aina kun se oli Toivo Kärjen kanssa neuvottelun, niin se oli kirjoituspöydän tämän kirjoitusalustana se teksti, että se aina lisäsi muutaman sanan. Ja sitten muistatko Saaton 46, se ei saanut sitä rimaa, mä sanoin sitten, muistatko sä tuon 4 ja 6? Niin. Joo, niinhän se on. Onni Toivola laulo sen sitten. Aivan. Sitten siellä oli jotenkin Hanovi ja Nevski soitti jonkun valssi. Siellä oli jotenkin jonkun järven aallot. Joo. Ja tuossa Näsijärven aallot. Ja ne on sitten soitettu viululla ja tuommoista. No, kyllä niitä on kymmenkunta levyllä. Entä sitten omia, oman bändin levytyksiä? Ainakin kasetteja sulla on. Kasetteja on tullut. No on ne tullut nämä, mitkä me tehtiin. Antti Sarpila, Eskel Mansikkaa, nämä tehtiin yksi 30 kappale. Ai niin, joo, se oli se trio. Me oltiin vastuudesta ja soitettiin sisään 35 ja valittiin ne parhaimmat. Joo. Ja ne meni sitten kyllä yhdelle englantilaiselle levymerkille LP:ksi muuttu. Ja sinne lisättiin keskelle, siis molempien puolien loppuun, yksi hetkätsi kappale. Aha. Ne meni niinku sun nimessä sitten. Joo, ja ja sitten me tehtiin lisää tällä triolla, mutta ei Eskil, vaan se oli Raimo Roja teki viimeisen. Joo. Levityksessä siinä, ja se tuli CD-nä ja LP-nä ja kasettina. Mutta sitten mulla on ollut jotenkin omia kokoonpanoja, missä on, Markku Marttina ja, Markku Marttina, Asa Savolainen ja minä ja, toi Risto Salmi. Joo, meilläkin on täällä. Se on jotenkin semmoisia. On ihan hyvä. Ja, sitten Sextetti, missä on Okkonen Viitasaarelta. Joo. Vibrassa ja kukaan oli fonissa siinä. Mutta Tuomas Kallela ja Lauri Tornivuori. Joo. Oliko siinä sitten Vibra vaan? Joo. Sillä tehtiin jotenkin erätyksiä. Joo. Mitäs? Festivaali. Ja sitten Jats Vikingit. Niin joo, se missä oli tämmöinen kaupallinen Dixon. Jose Malmsteenin. Joo, ja tehtiin Green Sunnet-äänitys. Joo. Siinä oli ihan nämä levytysmuusikot. Joo, niitähän on soitettukin aika paljon. Joo, ja se oli sitä paitsi vaan kiva. Me oltiin Vikingin asuissa. Just joo. Saatiin matkustaa Viking-linjallakin ilmaiseksi. Aivan oikein, joo, se oli hyvä. Mulla on vieläkin hyvät suhteet Viking-linjalle. Joo. No sitten nämä festivaalihommat, niitähän on ollut ilmeisesti
paljon. Niin, no Porin on silloin tällöin päässyt soittamaan, kun on keksinyt. Ne on ollut etupäässä Miida Jatsi ja Pori ja Taseilin Rytms Hangossa. Että mä oon niinku tehnyt ruotsalaisten kanssa vanhojen suhteiden kanssa yhteistyötä. No. Sieltä on tullut pianisti ja basisti. Ja Taalin tehtaalla. Ja. Joo. Ja tota, nythän oli pari vuotta sitten niin Sailing Rytmys Hangossa Victoria Tolstoi laulamassa meidän kanssa. Ja sitten Kjell Johansson niminen pianisti on ollut Oulussa ja Raahassa ja Kuopiossa. Ja no mehän siellä tavattikin multissa samoilla festareilla silloin muutama vuosi. Ai niin, sähän olit siellä. No mulla oli, tässä oli kenenkä bändissä nyt oli, mutta siellä oli tytöt, hyvä naisten olisi. Joo, niin oli joo. Ja kaunis laulaja oli. Joo, se tyttö kyllä. On muuten nyt New Yorkissa soittanut hyvällä menetyksellä. Ihan modernia jossa. Joo. Mites tuo työllisyys sitten, jos ajattelet sieltä alkuajoista, miten sä kuvaisit näitä sen työllisyyden muutoksia? No, kyllähän mulla oli sitten aika kivasti keikkaa, että Ruotsissa oli aika hyvin. Mä olin sitten Henning Henriksin bändissä loppuajat Ruotsin, joka oli siis, missä oli sikäli kansainvälinen bändi, siinä oli amerikkalainen klarinetisti Johnny Woods, joka on käynyt Suomessakin monet kerrat, ja saksalainen basisti Werner Boudet. Ja Henning Henriksen minä, että siinä oli niin kuin neljä kansallisuutta. Joo. Siinä oli hyvin töitä. Me haluttiin töitä. Me otettiin se, niitä väki järsettiin itse tuossa. Sitten tämän Vaasan ajan jälkeen, niin Asko Mäen kanssa, niin meillä oli kyllä ihan kivasti näitä kiertueita. Tuli ammattimuusikkona toimeen. Joo, kyllä. No, jos sä ajattelet, niin kun, että tänä päivänä tuommoinen minimitoimeentulo, kun olet työttömänä, niin se ennenkään nousee perheellisellä jonnekin 5 000. Niin saiko vastaavan määrän rahaa soittamalla? Vai saiko paljon enemmän? Nämä Vaasan ajat oli, meillä oli semmoista, että juuri eli. Mutta sitten kun mä aloitin, siirryin vähän sen tällä showbisneksen puolelle, että juuri näitä iskemalaulajia alkoi. Ja mähän kirjoitin aika paljon lehtiäkin juttuja iltasona, että niistäkin tuli rahaa. Niin kyllä mä mun mielestä olen pitänyt tienata melko kivasti, koska mä ostin sen aika hyvät autot silloin 60-luvulla iso jenkkirauta ja Morris Mini ja toiseksi autossa ja sitten rivitalo pikkuhiljaa, tosi niin kaukana kuin Nummelassa. Kuitenkin. Se oli. Ja sitten se vähän oli sitten 10 vuotta soittamatta, jolloin mä julkaisin humppalevyä, joululevyä. Koska sä perustit sen sun levyyhtiön? Se oli joskus 75. Joo. Ja sitten oli niitä soittamaan. Niin, sitten mä aloin soittaa taas ja onneksi, koska siis mä en tähän CD-juttuun lähtenyt. Niin, ollenkaan sitten mukaan, joo. Mutta tota, kyllä se lähti se musiikki liikkeelle, mutta mulla oli silloin jo niin paljon organisaatiokykyä, että se lähti niinku toisella tavalla. Nyt se oli niinku liikemiesmäistä hoitoa. No en mä tiedä, on kyllä sitä järkeä. Mä en tiedä, onko mä nyt liikemies, mutta osasi jo ihan toisella tavalla suunnitella jollekin ravintolalle ohjelmaa. Just näin. Ja sitten näitä pikkufestivaaleja tuli niin, että niin kuin Sailing Rytmys oli mun suunnittelma alun perin kokonaan. Aivan, joo. Mä keksin jopa nimenkin. Joo. Siihen. No mites tuota, minkälainen, jos sä kuvaisit lyhyesti sieltä niistä rusettiluisteluista tähän päivään, niin miten yleisön ja yhteiskunnan suhde on muuttunut jatsiin?
No kyllä mä nyt sanon, että se on ollut aina hyvä jatsiin. Ruotsalaisessa on ollut sitä boogie-woogista tykkää. Vutsi-vutsi. Mutta se on muuttunut nyt sikäli, että silloin ei ne tiennyt, niitä oli pakko harrastaa sitä. Ei ollut mitään, joko se oli sitten vanhanaikaista, jos halusit olla vähänkään länsimainen ja uuden aikana, sun oli harrastettava swing-musiikki. Aivan oikein. Mutta nyt ihmisillä on valinnanvapaus ja silti riittää sitä porukkaa. Että tämä porukka on siis niinku enemmän vapaaehtoisesti harrastamassa. Niin, aivan. Aivan, joo. Ja ne, jotka ei tykkää, niin niillä on jotenkin muuta musiikkia. No, Tano kysyi tuolta Seppo Lindblomilta Porissa, että mitä varten pitkäkengät käy täällä. Niin se niinku väisti sen pitkäkenkäosaston ja sanoi, että minulle tämä on nuoruuteni heviä. Joo, kyllä. No entäs sitten tilaisuuksien järjestäjien suhde jatsiin eri aikoina? No eihän ne sitä oikeastaan niin hirvittävästi haukkunut. Kaikki nämä lavat, Etelä-Suomen lavat, niin jazzmusiikkia siellä soittaa. Mutta pitää muistaa sillä tavalla, että ei me silloin, niin kuin sä itsekin muistat, 50-60-luvulla, 70-luvulla soitettu mitään 100% jatsia. Silloinhan soitettiin kaikenlaista lattaria ja tällaista, mistä me tykättiin, että se oli kivaa. Ja jotenkin, kuka voi mennä sanomaan, että onko Heivaa vai Riiva, niin jatsia vai onko se jotenkin muuta? Jotain muuta, joo. Vai oliko se iskelmä tai Open the Door, Richie ja joo, kaikki joo, nämä. Joo. Ja nyt niitä soitetaan täyttöpäin, että ihmiset on ottaa, eihän ne oikeastaan tunne noita Evergreenia niin paljon vaan, mutta silloin kun soitetaan joku Nature, Nature voi luonnon lapsia tämmöistä, niin se herättää kyllä muistoja. Kyllä, kyllä. Että silloin 50-luvulla varsinkin ja 40-luvulla, niin se amerikkalainen iskelmamusiikki ja jatsmusiikki sekoitettiin aika sekalaiseen viljelykseen. No mitä sä sanot tulevaisuudesta? Tähän mahtuu vielä yksi hyvä lause jatsin tulevaisuudesta. Mä luulen, että se tulee olemaan hyvä. Mutta ei kannattaisi viidellä niin hirvittävästi sitä modernia. Ja sitä paitsi ei kannattaisi olla niin länsimaisen tai amerikkalaisen tyyppisen tanssimusiikin suhteen ja iskevän musiikin suhteen niin hirvittävän kriittisiä. Se on aika kivaa musiikkia noin vaan.